Aatu, eli Rebelwerx, pisti kaikki kalustonsa, tai lähes kaiken kalustonsa myyntiin. Hallia myöten. Rebelwerx on sen takia minun suosikkikanava, tai suosikkikanavia. Että siinä niin tehdään asioita semmoisella DIY-meiningillä ja hommat ei mene aina putkeen, niin kuin ei itselläkään. Se on hyvin samaistuttavaa. Tubettaminen ammattina on tietysti vähän tasapainoilua varmasti. Pitää tehdä semmoisia hommia etusijassa, mistä itse tykkää, mutta myös ajatella niitä katsojia. Ainakaan minä en katso Rebelwerxia sen takia, että minua kiinnostaa Scaniat tai Hiaset erityisesti. Minua kiinnostaa se, miten Aatu tekee niiden kanssa hommia. Ja Aatun persoona ja Jennin persoona. Minusta tuntuu, että ihan sama mitä se rassa, oli se sitten drifteri tai mikä vaan, niin hommat pysyy ihan yhtä freshinä jatkossakin. Niin tuskin tämä asia tästä muuttuu mihinkään, oli sitten rassaksen kohtinen drifteri tai Scania tai mikä vaan. Että annetaanhan nyt Aatulle niinku tilaa tehdä omaa juttuaan. Ja katsotaan videoita, jos katsotaan, ja ei katsota, jos ei katsota. Silleen. Tässä minun 5 senttiäni asiaan.